Panelisteina meillä on tänään 4 henkilöä, josta Terhi Palosaari tulee Assetilta. Hän toimii asiakkuuksista vastaavana johtajana. Sitten on Erkki Ahonen Vismasta. Erkki toimii kumppanuuksista vastaavana johtajana Vismassa. Ja Antti Jäntti Apteekki- ja eläkekassasta. Antti on kiinteistösijoituspäällikkö ja vastaa Apteekki- ja eläkekassan kiinteistösalkun hoidosta, sijoituksista ja tiimin vetämisestä. Eikö näin? Juuri näin. Ja sitten meillä on vielä Emma Kyyrä, joka vastaa tästä näiden voiko sanoa järjestelmäinstallaation teknisestä puolesta, että jos tulee jotain teknisiin teknisiin asioihin liittyviä kysymyksiä, niin Emmalle voi ne esitellä. Kerrotte vähän teidän yrityksistä, niin Erkki Vismasta ja Terhi kertoisi Assetista ja Antti Apteekki- ja eläkekassa. Eli mennään siihen vaiheeseen, että kuulijat tietää, mitä nämä yritykset niin kuin tekee. Yes, tehdään näin. Tosissaan joo, olen Ahosen Erkki ja vastaan Visma Tampurilla kumppaniohjelmasta. Tampurihan on tämmöinen kiinteistöjohtamisen kokonaisohjelmiston ratkaisu, jota on kehitetty 2000-luvun alkuvuosilta lähtien ja vuonna 2018 liityttiin osaksi Visma-konsernia tämmöistä eurooppalaista ohjelmistotaloa, norjalaislähtöistä ohjelmistotaloa. Mutta jos Tampurista enemmän, niin yli 2 miljoonaa suomalaista käy töissä, asuu, harrastaa, käy kaupassa Tampurilla hallinnoiduissa kiinteistöissä. Ja no meidän asiakkaat, erilaiset isännöintitoimistot, vuokrataloyhtiöt, säätiöt, aso-toimijat, palvelukumppaniyritykset ynnä muut liiketila, toimitila, asiakkaat, niin niitä on monenmoisia, mutta kiinteistöalan toimijoita kaikki, niin heillä tosissaan on lähes 100 000 kiinteistöä meidän Tampureissa. No mikä se on oikeastaan se Tampuri? Se on yhdelle se on huoltokirjajärjestelmä, toiselle se on reskontrajärjestelmä, kolmannelle se on jotain muuta. Sinänsä kaikki on ihan oikeassa. Tampurista löytyy kaikki nämä toiminnot, mutta toki paljon muuta. Eli oikeastaan sieltä kun Tampuri on lähdetty kehittämään, niin silloin sen omistajan tahtotila oli, että rakennetaan all-in-one ratkaisu kiinteistön johtamisen tarpeisiin ja hyvin pitkälle siinä päästiin ja tänä päivänä ollaan markkinoiden laajin ohjelmisto nimenomaan just näille aikaisemmin mainituille segmenteille. Mutta oikeastaan tämä digitalisaatio on tuonut siihen oman mausteensa ja on havaittu sitä, että me ei pystytä kaikkia asiakkaiden tarpeita enää ratkaisemaan niin, että voidaan selkäsuorana sanoa meidän asiakkaille, että tämä toiminto, mikä meidän järjestelmässä tähän yhteen osioon on, niin on markkinoiden paras. Ja se oikeastaan vei meidät siihen ajattelumalliin, että no, mitäs me voitaisiin tehdä, niin kuin me halutaan tarjota meidän asiakkaille parasta, eli että ne sais meidän kautta hankittua siihen kiinteistöjohtamiseen parhaan mahdollisen ratkaisun. Niin siitä meillä oikeastaan lähti se ajatus siitä, että no, lähdetään rakentamaan kumppaniverkostoa, eli käydään neuvotteluita, haalitaan mukaan semmoiset alan parhaat toimijat, joita nämä meidän asiakkaat sitten tarvitsee, mitä isännöintitoimistot tarvitsee, mitä vuokratalotoimijat tarvitsee. No sitä työtä on tässä nyt jonkun aikaa tehty, meillä on hyvä vauhti siinä päällä, ja tämä webinaarin aihe oikeastaan ja assetti on siitä oikein mainio esimerkki, mitä pystytään oikeastaan niin kuin asiakkaan tarpeita ratkaisemaan yhdessä paljon paremmin kuin erikseen. Joten siirretään puheenvuoro Terhille, joka pääsee assetista kertomaan vähän lisää. Yhteistyössä on voimaa. Nyt ihan lyhyesti tähän kuvaan kiteytyy nyt se, mitä assetti on ja mitä assetti voisi siihen Tampurin rinnalle tuoda lisää. Eli visuaalisia, dynaamisia mittaristoja ja sitä kokonaiskuvan hallintaa.
ne tiedot, mitkä siellä Tampuurissa on, niin niitä voidaan katsoa sitten, ne kulkee mobiilissa mukana, tabletissa tai sitten tietokoneella pääsee aivan oikeuksiinsa sitten erilaiset dynaamiset mittaristot. Mutta ihan pari sanaa Assetista lyhyesti. Assetti on 2013 perustettu ja on saanut alkunsa Lappeenrannassa. Meillä on Joensuussa ja Helsingissä on vielä tämmöiset sivupisteet ja Berliinissäkin työvoimaa. Yli 50 asiakasta 7 maassa ja yli 50 erilaista integraatiototeutusta. Eli hyvin paljon on erilaisiin asiakastarpeisiin pystytty vastaamaan. Ja sitten juuri nämä integraatiot, mistä puhuttiin, ja tämä, että saadaan tietoa hyvin tuotua, niin seuraavalla dialla siitä vielä lisää, eli kootaan tiedot, että voidaan sitä kokonaiskuvaa hallinnoida, ja sitten saadaan sitten semmoista luotettavaa dataa päätöksenteon tueksi. Niin sitä voidaan tuoda useista eri tietolähteistä. Voidaan tuoda vuokrasopimustietoa, voidaan tuoda taloustietoa taloushallinnan järjestelmästä. Ja sitten se hyöty, mikä siitä on, niin seuraavalla dialla kiteytyy se, että me saadaan semmoinen kokonaiskuva juuri taloustiedoista. Tiedetään, että mitä siellä on tulossa, missä mennään. Ja sitten esimerkiksi budjetointi ja ennusteiden luominen, se, että pystytään ne helposti, nopeasti tekemään, raportoimaan. Raportointi on niin konkreettinen osa kiinteistövarainhoitoa, että sen täytyy toimia joustavasti sen prosessin, että siihen ei kulu liikaa aikaa. Ja nimenomaan tämä tiedon hallinta ja jakaminen, että voitaisiin vähentää semmoista sähköpostien määrää. Assetin sisällä käyttäjät voi laittaa tehtäviä tai muistioita joko itsellensä tai sitten toisille. Niitä voidaan linkittää tiloihin, kiinteistötasolle, vuokrasopimuksiin, vuokralaisiin. Ja sitten kaikki käyttäjät voi olla aina ajan tasalla siitä, että missä mennään ja mitä kuuluu sijoituksille ja mitä kuuluu niille asukkaille. Mutta sitten on kiva kuulla tietysti asiakkaan näkökulmaa ja vähän taustatietoa apteekkien eläkekassasta, niin annetaan Antti Jäntille puheenvuoro. Joo, tervehdys kaikille. Antti Jäntti ja apteekkien eläkekassan kiinteistösijoituspäällikkö. 8 vuotta tässä hommassa ollut ja apteekkien eläkekassahan on Suomen vanhin yhä toiminnassa oleva eläkelaitos, eli meillä on pitkät perinteet, mutta siitä huolimatta niin halutaan olla myös muutamissa asioissa ihan kehityksen kärjessä ja vähän tehdä vaikka töitäkin sen eteen, että ollaan siellä. Meillä kiinteistöomaisuus on aina ollut hyvin tärkeässä roolissa meidän sijoitusomaisuudessa ison tekijänä ja nytkin yli 20% on tällä hetkellä kiinteistöosuus meidän taseesta ja siitä pitää sitten pitää hyvin huolta ja tämä oli tilanne, kun aikanaan tänne tulin, että normaali mikä muuallakin erillisiä järjestelmiä ja niissä ei ollut oikeastaan minkäännäköistä yhteen sovitusta, niin sieltä ne tarpeet lähti ja loppujen lopuksi tultiin tilanteeseen, että aikanaan apteekkien eläkekassa oli sitten Assetin ensimmäinen pilottiasiakas ja sitten siitä meidän lähipiiristä tuli muutama muukin vastaavanlainen toimija, jotka oli siinä ihan alkuvaiheessa kokien samoja asioita, niin lähdettiin mukaan kehitystyöhön ja siitä lähtien tätä asiaa on tullut seurattua. Raportointi on ilmeisesti hyvin tärkeä osa tätä kiinteistösijoittamista. Voisin Antille esittää tässä kysymyksen, miksi tämä raportointi on tärkeä, kuinka sä näkisit, että kuinka se voidaan kehittää sillä tavalla, että se vastaa niin kuin nykyajan vaatimuksia sun päivittäisessä työssä? No totta kai, koska jo pelkästään sen takia, että kiinteistöt on monestikin niin kuin maantieteellisesti hajautunut isommalle alueelle, eri toimijat niitä hoitaa siellä käytännössä ja näin poispäin, ja jos yhdessä paikassa pitää niin kuin kokonaisuuksia ja omaisuusmassoja hallita, niin täytyy tietää, mitä niin sanotusti kohteilla tapahtuu, ja tämä on asia, jossa on tietysti monta osatekijää, on talouden raportointi ja on käytön ja huollon raportointi, ja tietysti täytyy muistaa, että kiinteistösijoittamisessa ne käyttäjät on se ryhmä, joka tuo rahan tähän bisnekseen, josta sitten kaikille ketjussa sitä jaetaan ja niin ollen niin tärkeää on myös tietää se, että miten ne käyttäjät siellä kohteilla voi, onko siellä kaikki hyvin ja olosuhteet sellaiset tarvitaan ja
tämä on ihan päivittäistä johtamista varten tarvitaan raportointia, mutta totta kai myös sitten kun puhutaan sijoittamisesta ja salkuista ja näin poispäin, niin ainahan siellä on tavaraa tulossa sisään ja ulos ja silloin myös tarvitaan oikea-aikaista tarkkaa raportointia, että voidaan sitten niin kuin miettiä, että mihin päin sitä salkkua kehitetään. Terhille kysymys, että miten Assetti pystyy vastaamaan tähän raportointiin ja vielä Erkille sama kysymys. No, Assetista on mahdollista saada kymmeniä eri tunnuslukuja, mitkä on justiin sitten koottu näistä eri tietolähteistä. Ne on helposti saatavissa joko dynaamisesta mittaristosta tai sitten jos on joskus tarpeen, niin saadaan ihan 2 desimaalin tarkkuudella eri tunnuslukuja. Ja ne löytyy tosi nopeasti suodatintoimintojen avulla. Mittaristo pääsee oikeuksiinsa, voidaan vaikka alueellisesti suodattaa niitä tietoja, saadaan salkkutasolla tai kiinteistötasolla ja myöhemmin tämän vuoden kuluessa saadaan vielä huoneistotasolla. Hyvin paljon erilaisia mahdollisuuksia. Ja mä voisin täydentää Tampurin osalta, siis Tampurista löytyy satoja raportteja, mutta ne on enemmän siihen operatiiviseen toimintaan liittyviä. Ja se johdon raportointi on oikeastaan semmoinen, mitä me ollaan aikaisemmin ratkottu sitä ulkopuolisella Power BI-ratkaisulla, mutta nyt oikeastaan niin kuin, Assetin kumppanuuden kautta niin pystytään tarjoamaan ihan seuraavan levelin kokemusta sinne meidän asiakkaille. Tukeeko nämä raportointijärjestelmät myös ulkoista raportointia, eli sijoittajille tapahtuvaa raportointia? Lyhyesti ja ytimekkäästi tukee. Voidaan tässä myöhemmin voidaan vielä katsoa, että minkälaisia erilaisia mahdollisuuksia esimerkiksi kvartaaliraportointiin. Kun te aloititte tämän yhteistyön tämän vuoden alussa, minkälaisia konkreettisia tavoitteita teillä oli tämän yhteistyön suhteen? No siis niitä semmoisia tavoitteita yhteistyölle, että voitaisiin niitä asiakkaiden prosesseja kehittää ja nimenomaan se asiakkaiden tarve, mistä aiemmin mainittiin jo se, että voidaan semmoista oikeanlaista toteutusta ja sitten siihen päätöksenteon tueksi juuri sitten antaa niitä mittaristoja ja semmoista tietoa ja dataa, mitä tarvitaan. Ja jos mä jatkan tuohon, että totta kai liiketoimintaahan tässä kaikki ollaan tekemässä, niin jonkunnäköisiä liikevaihdollisia tavoitteita yhteistyöllä totta kai on, mutta se tärkein on se, että me pystytään antamaan meidän asiakkaille jotain semmoista, mikä helpottaa heidän arkea. Että se on se, mikä niin kuin lähtökohtana tässä on. Meille taas sitten asiakkaan näkökulmasta toi oli hyvin mielekästä tämä yhteistyön syveneminen, koska me aikanaan valittiin Assetti. Sen jälkeen me ollaan valittu meidän vuokrahallinnon ja vuokrauksen järjestelmäksi Tampuri ja se oli osittain jo integraatiotakin tehty sillä saralla ja nyt että tämä homma syvenee ja viedään pidemmälle, niin kuulostaa tosi hyvältä. Tähän vielä lyhyesti jatkaa Antin kommenttiin, niin tämä oli oikeastaan niin kuin meidän kannalta lottovoitto, että asiakkaan puolelta tuli se vinkki siihen, että hei, tämmöistä yhteistyötä kannattaa tehdä ja sitä me pyritään itse ruokkimaankin tuossa, että eihän me tiedetä Tampurilla läheskään kaikkia alan parhaita toimijoita, vaan meidän asiakkaat tuntee niitä, niin me pyritään aktiivisesti kysymään heiltä että minkälaisia yhteistyökumppaneita kannattaisi ottaa tähän verkostoon. Mutta tämä, mistä tämä lähti oikeastaan niin kuin asiakkaan tarpeesta ja asiakkaan kautta tulleesta vinkistä, niin ihan kultakimpale. Mennään noihin mittareihin. Ne on tärkeitä varmaan tuossa kiinteistöhallinnassa ja salkun hoidossa. Minkälaisia mittareita, Antti, sä painotat? Antti ensin tähän mittaristoon. Joo, kyllähän kiinteistöalahan pyörii itse asiassa kohteen tuottoprosentin ympärillä. Se on se, mitä niin kuin tuijotetaan kaikkein eniten ja se on tietysti ihan oleellista, mutta se, että se saadaan niin kuin laskettua mahdollisimman yksinkertaisesti ja se saadaan koko salkusta tai osaportfolioista, niin se on niin kuin yksi iso asia. Samoin sitten aikaisemmin, kun ei ole ollut järjestelmiä, niin maturiteettien laskenta, varsinkin sitten kun ruvetaan katsoa, että mitkä on keskimääräiset maturiteetit jossain vaikka meidän liikekiinteistökohteissa, niin se on ollut kohtuullisen
työlästä tekemistä nykyään se on niin kuin nappia painamalla ajan tasalla olevaa asiaa ja nämä on niitä asioita, mitä kuitenkin käytetään työkaluina aika paljon ja ennen kaikkea nimenomaan se, että se saadaan eri tasoilta, että se saadaan sieltä kohteesta, se saadaan jostain osasalkusta tai sitten koko portfoliosta, niin tämä on niin kuin se, mikä on tuonut siihen tarkasteluun niin ihan lisää uusia ulottuvuuksia. Sanonko tässä välissä? Ja voin vaikka näyttääkin sitten. Ja tässä justiin mitä puhuttiin siitä, että on mahdollista jakaa tätä tietoa, niin Assetissa voidaan antaa käyttöoikeuksia. Pääkäyttäjä voi määrittää sen, että kuka jakaa tietoa. Näitä käyttöoikeuksia antaa eri sidosryhmille. Niitä voi olla eri tahoilla. Esimerkiksi yksi sellainen käyttöesimerkki, että jos on vaikka DD-prosessi, niin voidaan antaa sitten lukuoikeus joihinkin tietoihin. Ja sitten tässä näkyy Assetin päänäkymä. Niin sitten jos käyttöoikeus on pelkästään vaikka kiinteistön tietoihin, niin sitten tässä ei muita palikoita tässä päävalikossa vasemmassa reunassa näykään. Ja tämä on hyvin tämmöinen visuaalinen, ja me puhutaan mittaristoista ja raporteista, mutta tosi suuri arvo siinä käytännön tekemisessä on silläkin, että ne kaikki kiinteistötiedot, kiinteistörekisterinumerot, kaikki pinta-alat ja yhteystiedot ja kaikki muut löytyy helposti ja nopeasti, ja niitä voi hakea täältä ihan niin kuin Googlesta hakisi jotain tietoa, niin ne saa tosi nopeasti ja ne löytyy sieltä kiinteistön alta ja niitä voidaan linkittää sitten liitteitä ja muita, että ne on helposti löydettävissä. Ja sitten seuraavassa kuvassa on itse asiassa nyt tätä Assetin selkäranka. Eli tärkeimpiä mittareita, mitkä kertoo siitä heti, että missä mennään, niin on tässä nyt joitain ja se sitten, että joskus se visuaalisuus on se juttu, mitä haetaan, että saadaan heti kiinni siitä, että missä mennään, mutta sitten toisaalta, jos tarvitaan niitä desimaaleja, niin niitäkin on sitten täältä saatavilla. Ja kun puhuttiin siitä raportoinnista, niin tosi positiivista palautetta on tullut. Meillä on tämmöinen widget-pohjainen mahdollisuus laatia raportteja. Tästä voi laatia semmoisen oman näköisen pohjan. Sinne voi määrittää ne tietyt tunnusluvut ja mittarit, mitä tarvitaan. Ja se on tosi nopeaa ja jouhevaa sitten se raportin tekeminen. Ja tämmöinen tosi mukava käyttäjäpalaute nyt tässä vaiheessa yhdeltä meidän asiakkaalta, kun oli sitten raportointiväli, oli se kuukausittain, kvartaaleittain tai tertiaaleittain, mutta justiin yksi asiakas sanoi, että kun hän kvartaaliraporttia teki, niin kun data oli kunnossa ja siellä oli valmis hyvä pohja, niin se kvartaaliraportti saatiin tehtyä tunnissa. Vaan sanoin sitten, että jos yhdessä tehdään näitä raportteja, niin sitten siellä on mahdollisuus justiin näitä muistioita ja muita kommentteja sitten sinne laittaa. Joo, ei tämä on kanssa niin kuin herkullinen esimerkki siitä, ja uskaltaisin väittää, että maailmalla kohtuullisen uniikki esimerkki siitä, että jos esimerkiksi on rahastoyhtiö, joka käyttää Assettia ja sattuu sitten olemaan sijoitusneuvosto, niin itse olen yhdessä tällaisessa kombinaatiossa sijoitusneuvostossa mukana ja siellä kun käytetään Assettia, niin sieltä voidaan sijoitusneuvoston jäsenille avata Assetin kautta näkymä näihin kaikkiin sen rahaston kohteisiin. Se on lukuoikeuksilla, mutta toisaalta silloin pääsee katsomaan ne ihan samat jutut, mitä se tiimi, joka pyörittää siellä. Ja näin ollen sitten, kun ruvetaan tekemään päätöksiä taas, että mihin päin sitä hommaa viedään, niin tietoa on käytettävissä ja tämä on täysin niin kuin läpinäkyvää, mikä on mun mielestä iso juttu kiinteistöalalla, että tämän tyyppiseen läpinäkyvyyteen päästään. Uskoisin, että tämä on kyllä maailmanlaajuisestikin kohtuullisen uniikkia. Kuinka paljon tässä on niin kuin vuokralaisdataa liittyvää dataa siirtyy ja niissä raporteissa Antille se on varmaan hyvin tärkeä No sieltähän se käytännössä monet noista mittareista, niin se data liittyy nimenomaan siihen vuokran maksuun ja niistä tavallaan tulevaan dataan, ja se on oikeastaan se Tampuri tässä kombossa, eli Tampurin vuokra, reskontra ja tekniset moduulit, niin siellä se on se operatiivisessa käytössä oleva järjestelmä näiden osalta, ja sitten se tieto tulee tämän rakennetun rajapinnan kautta sinne Assetin puolelle, jossa muodostetaan ne mittarit, ja ne on sitten
käytettävissä monipuolisesti. Kun kysyt siitä, että minkälaisessa roolissa ne kaikki vuokralaistiedot ja muuten, niin se riippuu täysin sit niistä tunnusluvuista, että mitä otetaan. Meillä en mä voi antaa lisätietoja, että jos joku haluaa tietää, niin voidaan käsitellä sitten vielä tarkemmin, että minkälaisia raporttimahdollisuuksia Assetista on saada. Tämä raportointi on, mä tiedän vanhasta kokemuksesta, kun on vieressä katsonut, se on aika työlästä puuhaa ja siihen käytetään todella paljon aikaa. Miten tämä manuaalisen työn vähentyminen, niin kuinka paljon se näkyy tässä näiden järjestelmien käytössä ja millä tavalla Antti on kokenut asiakastyytyväisyyttä sen suhteen, että kun tekee raportteja, niin onko nämä järjestelmät helpottaneet sitä selkeästi, tuoneet lisäarvoa siihen maailmaan? Kyllä ne tuo selkeästi ja ehdottomasti siis tärkeintähän siinä on se, että voidaan keskittyä tekemisessä sellaisiin asioihin, jotka on todellakin tärkeitä, ja niin kuin mä aikaisemmin puhuin siitä vuokralaisrajapinnasta, niin se on meidänkin vinkkelistä tosi tärkeää, että jos niin kuin sitten eri portaissa, on se palveluntuottajaportaissa tai missä muualla tahansa, niin joudutaan kovin manuaalisesti näitä asioita tekemään. Hyvin perinteistähän kiinteistöalalle on tämmöiset Excel-hässäkkä-raportoinnit, joissa sitten ihmiset, jotka pitäisi olla kohteilla, niin istuu kuukaudessa pari päivää työpisteellä vääntämässä pahimmillaan taskulaskimella lukuja Exceliin, niin eihän se ole mitenkään järjellistä touhua tänä päivänä. Ja kyllä se tulee se tehokkuus tulee ennen kaikkea siitä, että vapauttaa sitten aikaa tekemään niitä muita juttuja. Se on se. Ei tämä nyt välttämättä, niin kuin, täytyy olla aika iso organisaatio, että poistaisi kokonaisia niin kuin henkilötarpeita sieltä, mutta ennen kaikkea, että voidaan keskittyä tehokkaisiin asioihin. Tuo Excel tulee melkein joka firmassa niin kuin ykköstyökaluna. Mitkä teidän myyntiargumentit on siihen, että pyrkikää pois Excelistä, ottakaa digitaaliset järjestelmät käyttöön? Tämä on niin myyntipuheen paikka nyt. Excelillekin on kyllä varmasti aikansa ja paikkansa, mutta se että saataisiin kaikille jaettua sitä tietoa ajantasaisesti. Mutta se, että saadaan tämmöiseen ajantasaiseen pakettiin ja se, että voidaan niin kuin jakaa niitä käyttöoikeuksia, se, että kaikki kenelle on tarve jakaa sitä tietoa, että he pääsevät sitä katsomaan ajantasaisesti, se vähentää sähköpostin määrää, se tekee niistä prosesseista paljon helpompia ja se, että siellä on ne mittaristot heti käytettävissä klikkauksella ja toisella, niin se vähentää sitä, että niitä tarvitsisi siellä Excelissä laskea. Aina Excelissä on semmoinen, että siinä on manuaalisen virheen mahdollisuus, että sitten kun ne löytyy täältä Assetista hyvästä työkalusta, niin sitten niitä on helppo käsitellä ja jakaa sitä tietoa. Ja tietysti siinä on tämmöinen tietoturva-asiakin, että sitten kaikki sähköpostit ja Excelit ja sitten jos ne on jonkun koneella, niin missä se tieto ja data sitten on. Vielä Erkille annetaan mahdollisuus täydentää myyntipuhetta esimerkiksi näillä viiveillä, jos sellaisia näissä Excel-hässäköissä tulee. No joo, täydennän oikeastaan kahdelta kulmalta. Joo, kahdelta kulmalta. Toi tietysti, että se tieto tulee ajantasaisesti, eli se tulee huomattavasti nopeammin kuin että työstettäisiin jotain Exceliä. Vaikka sitä työstettäisikin yhdessä, niin se ottaa aikansa, kun ihmiset sitä tekee. Se, että se muodostetaan automaattisesti, niin se on huomattavasti nopeammin käytettävissä. Tuohon Terhi sanoi jakamista, silloin oikeastaan tietoturvan näkökulma kanssa, että jos se jaetaan jonkun järjestelmän kautta, niin on mahdollista seurata, että kuka sen tiedon on nähnyt, onko hän ehkä ladannut jonkun raportin, pystytään tavallaan, mikäli tulisi jotain väärinkäytöksiä, niin pystytään pääsemään käsiksi siihen, että kuka sen tiedon on nähnyt missäkin kohtaa ja mahdollisesti hyödyntänyt sitä sen jälkeen väärin. Tähän väliin voisi laittaa tämmöisen chattikysymyksen, joka liittyy tuohon tietoturvaan. Millä tavalla nämä järjestelmät on järjestäneet tai ratkaisseet sen tietoturvakysymyksen? Joo, molempien ohjelmisten osalta niin ensisijainen työkalu siihen pääsyoikeuksien hallinta on se, että jokainen pystyy itse määrittelemään, että kellä ne tunnukset on ja mitä niillä tunnuksilla pystyy tekemään, mitä niillä pystyy näkemään. Ja ehkä sieltä nousee vielä sen laadun varmistamiseksi nimenomaan se, että pystytään myös
rajaamaan niitä editointioikeuksia, eli kaikki ei kuulu muokata dataa. Ja toisaalta sitten tietenkin pidetään logia ja jokainen klikkaus yksinkertaistettuna tallentuu ja pystytään määrittelemään. Ja sitten toisaalta, mikä se mahdollistaa myös, niin kaikki on poistettavissa. Eli se, mitä joskus halutaan poistaa joku tai myydään vaikka joku kohde, niin saadaan poistettua kaikki kerralla. Ja saadaan sitä kautta myös hävitettyä se mahdollisuus, että sinne jää historian havinnat pyörimään nurkkiin. Ja toisaalta myös kun on verkkopohjaisesti toimii kaikki, niin meidän ei tarvitse lähettää sähköpostilla, jolloin ihmiset tallentaa niitä omille tietokoneille. Ja siinä vaiheessa me ollaan se tietoturvan ylläpito niin sanotusti menetetty, se hallintapuoli siitä helposti, koska ei voida pyytää jokaisen työntekijän tietokoneet joka viikko, vaikka no niin, nyt tyhjennetään, ettei varmasti jää mitään. Eli sitä kautta se nousee ja saadaan myös sit esimerkiksi tarvittaessa rajattua vaikka niitä verkkoja, että missä se pääsy on mahdollistetaan. Mutta yleensä nyt Suomessa ollessa niin aika ylipäänsä tietoturva on niin kuin tälleen verkon käyttötasolla esimerkiksi jo luotettavaa, että sit saadaan siitäkin nostettua sitä luotettavuutta. Jos sopii, niin mä lyhyesti jatkan tuohon Emman kommenttiin vielä sitä, että tietoturva itse asiassa se pitää nähdä monikerroksisena asiana. Eli se tietyllä tavalla se lähtee sieltä palvelimelta, että missä ne tiedot sijaitsee. Se on yksi, miten tietoturvataan se palvelin alue. No sitten kun tullaan vähän pidemmälle, että no miten se on ohjelmoitu, miten se on koodattu se järjestelmä, miten siinä tietoturva otetaan siinä koodauksessa huomioon. Ja sitten mennään vähän pidemmälle, miten ne käyttöoikeukset, miten niitä pystytään rajaamaan. Ja no sitten mennään koko ajan mennään enemmän siinä tavalla ihmisen suuntaan, että miten se yrityksen pääkäyttäjä jakaa niitä oikeuksia, miten se loppukäyttäjä itse asiassa käyttää sitä. Ihan viime kädessä hän käyttää sitä. Onko hän tuolla kahvilassa ja ruutu on siinä näkyvillä niin, että viereisestä pöydästä pystyy katsomaan. Että tietoturva on tosi laaja kokonaisuus. Se pitää ajatella enemmänkin niin kuin kokonaisuutena eri vaiheittain. Okei, kiitoksia. Tässä tuli toinen chattikysymys, mitä osioita Tampurissa tulee olla käytössä ja mistä assetti ottaa sen datan, miten se tapahtuu se datan siirtäminen Tampurista assettiin? Joo, erittäin hyvä kysymys. Tietysti se vastaus riippuu siitä, että mitä mittareita halutaan assetissa käyttää. Eli nyt sitten taas assettihan voi hakea sitä tietoa Tampurin lisäksi toki muistakin lähteistä. Eli jos asiakkaalla on nyt sellainen tilanne, että on useampia järjestelmiä, niin sitten voi miettiä, että no, mikä osio Tampurista on liiketoiminnan kannalta kannattavinta ottaa käyttöön ja hyödynnetään sitä siinä assetin raportoinnissa. Kun siinä mun esittäytymisessä näytin sen yhden kalvon, missä oli Tampuria ja sen moduuleita, niin missään nimessä ei tarvitse kaikkia olla käytössä, että voi assetin palveluita hyödyntää, että se riippuu ihan vahvasti niistä mittareista, mitä siellä käytetään, mistä se data tulee sinne. Jos on hajautettu ohjelmistoarkkitehtuuri, niin miten se raportointi toteutuu? Nimenomaisesti ollaan motivoituneita. No, assetin päätarkoituksena on se, että me kerätään eri datalähteistä tiedot sitä raportointia varten assettiin ja mahdollistetaan sillä myös se, että jokainen toimija voi käyttää itselleen parasta ja sitä omaa työtä tukevaa ohjelmistoa siinä arkipäivässä. Eli meidän tavoitteena on se, että huoltotyöntekijä käyttää Tampuria, kirjaa sinne huoltotoimenpiteet ja me saadaan siitä tarvittava piste tuotua assettiin ja käytetään siihen rajapintaa. Meillä on nyt kehitteillä, että tullaan käyttämään ihan API-rajapintaa ja tällä hetkellä käytetään sitten tietokantahakuja. Ja molemmat enemmän ehkä haetaan siitä APIsta ennemminkin sit tehokkuutta kuin niinkään tietosisältöä. Mutta niin kuin tuossa lyhyesti sanottiinkin, niin se on aina kuitenkin eletään vielä sen verran palvelukeskeisessä työmallissa nyt Tampuri ja Assetin välillä, että jokainen asiakas tulee tarpeinensa olemaan se päähenkilö. Eli siitä lähdetään, että mitä halutaan, mitä tarvitaan ja
luodaan sitä kautta sit se, että mitä siirretään ja mistä. Oletteko kokeneet, että tämä tietoturva-asia on järjestetty teitä tyydyttävällä tavalla? Kyllä me ollaan nähty, että ei tässä ole mitään. Meillä on muutkin käytännössä järjestelmät tänä päivänä jo pilvipalveluita ja se on tämä salasanaturvallisuus, joka on niin kuin se täältä meidän päästä katsoen niin tärkeä asia ja tämä täyttää ne vaatimukset, mitä esimerkiksi meidän toimialalla vaaditaan. Okei, selvä. Kiitos. Vielä liittyen tähän integrointiin tai näiden järjestelmien, kuinka iso prosessi se on että tämän kombinaation voi ottaa käyttöön ja kuinka paljon siihen pitää tämän asiakkaan uhrata voimavaroja? Kyllä, ja käyttöönotto on lähtökohtaisesti aina hyvinkin vaihtelevaa. Sen takia just, että me tarjotaan niin Tampurin puolelta, Assetin puolelta kuin sitten tämän meidän yhteistyön osana, niin tarjotaan sitä apua siihen käyttöönottoon, eli kukaan ei joudu tai toisaalta se on mahdollista, mutta ei jätetä ketään sitä yksin tekemään. Eli vaikka tarjotaan SaaS-palveluita, niin tarjotaan myös sitä yhteistä aikaa ja tekemistä. Ja tässä on kuitenkin kyseessä tosiaan 2 eri ohjelmistoa ja niiden välinen integraatio, eli riippuen siitä, että ollaanko ottamassa käyttöön 2 ohjelmistoa, 1 ohjelmistoa vai pelkkää sitä integraatioa, niin se vaikuttaa sitten totta kai sen käyttöönoton laajuuteen. Mutta sitoutumista siihen kaivataan varmasti myös Tampurin puolelta, että saadaan tiedot oikeaan paikkaan, ja se voi tuntua joskus, että se tulee just silloin, kun on kaikista kiireisin aika, mutta sen lopputuloksen kannalta niin se, että me löydetään sieltä ne yhteneväiset raportointitavat ja muut, niin on äärimmäisen tärkeää. Mutta riippuen siitä lähtötilanteesta, että jos meillä on käytössä tällä hetkellä 17 Exceliä ja kaikissa eri tunnukset vaikka kiinteistölle, niin sitten se käyttöönotto vie enemmän aikaa kuin siinä vaiheessa, että meillä on vaikka jompikumpi Assetti tai Tampuri-ohjelmisto jo käytössä, jolloin siitä löytyy se perustietorakenne. Mutta ketään ei jätetä yksin ja aina pyritään siihen, että se käyttöönotto on sellainen kuin millaista asiakas siitä toivoo. Mutta tarjotaan siihen myös niitä mahdollisuuksia, että osa haluaa tehdä itse enemmän ja osa haluaa sitten taas, että osa siihen enemmän tukea. Tuohon asiakkaan näkökulmasta voisi sanoa sen, että missään nimessä sitä ei kannata pelätä. Jonkun verran siinä on hommia, mutta kyllä se on niin, että lopputulos kyllä sitten palkitsee sen satsauksen siihen ja ei se satsaus mikään mahdoton ole. Sitten tietysti aina jälkikäteen voi katsoa siitä, että miten hyvässä kunnossa oli omat asiat aikaisemmin ja miten ne on sitten Assetin käyttöönoton jälkeen. Okei, hyvä. Kiitoksia. Eli voiko sanoa näin, että kun se työ kerran tehdään kunnolla, niin se on sen jälkeen sellainen järjestelmä käytössä, joka tehostaa työtä ja vapauttaa näitä tiimin jäseniä tekemään niitä tehtäviä, jotka on sen salkun menestyksen kannalta tärkeämpiä kuin Excelin naputteleminen ja sitten virheiden korjaaminen, manuaalisessa työssä syntyvien virheiden korjaaminen. Antti voi tähän vähän kommentoida niin omasta näkökulmastaan, että toi oli aika hyvä palkitsee tällaisen järjestelmien ottaminen. Kyllä toi oli aika hyvä yhteenveto, jonka jo tuossa heitit, että kyllä se tosiaan on siinä vaiheessa, kun ei enää oteta eri järjestelmistä tulosteita ja ruveta takoon niitä blankko Exceliin, niin kyllä se lämmittää, kun voi napsauttaa koska tahansa Assetin auki ja katsoa, että miten nämä asiat ihan oikeasti on. Olisiko teillä vielä jotain kommentoitavaa panelisteina? Nyt tietysti Assetin ja Visman osalta myyntipuhetta ja sitten apteekki- ja eläkekassan osalta vaatimuksia palvelun kehittämisestä ja uusista ominaisuuksista voi tässä vaiheessa. Eli jos Terhi ensimmäisenä vaikka kommentoisi. No, jatkuvasti kehitetään palveluja ja Assettiahan kehitetään nimenomaan sen perusteella, että mitä meidän asiakkaat toivoo. Että ihan tämän vuoden roadmap on täysin asiakastoiveita ja ensi vuodelle jatketaan niiden kanssa. Että siihen koitamme kovasti panostaa. Ja niin kuin tähän loppuun vielä oikein lämmin kiitos Assetin puolesta, kiinnostuksesta ja siitä, että saatiin keskustella. Jos tulee vielä jotain mieleen, jos tulee näistä mittaristoista tai jostain tunnusluvuista jotain mieleen, niin vielä ehtii nopeasti kyseistä, niin koitetaan vastata. Koko ajan kehitetään eteenpäin ja se on jatkuva prosessi.
koskaan se ei ole valmis, aina löytyy kehitettävää. Kiitos myös Visma Tampurin puolesta ja oikeastaan itsellä Kaino vieno toive, että kaikki kiinteistöalan toimijat hyppäisivät nyt viimeistään nyt digijunan kyytiin niin sanotusti, että kiinteistöala on vähän jälkijunassa, jos katsotaan monta muuta toimialaa, niin nyt otetaan ja hypätään kaikki digijunan kyytiin. Okei, kiitoksia. Antille vielä loppusanat sieltä teidän puolesta. No itse asiassa mä oon toiveita ja haaveita niin paljon tuonne Assetin suuntaan tässä vuosien varrella kaatanut, istunut pitkät ajat Assetin hallituksessakin, että he kyllä tietää sen, mutta kyllä mun mielestä toi kehityspolku, mitä on ollut todellakin ilo katsoa tästä sivusta, niin on mennyt hyvin ja hyvällä tavalla, hyvällä otteella ne asiat, jotka siellä niin kuin on noussut asiakastarpeina, niin on nähty, että ne on tekijöitä, joilla Assetista rakennetaan päivä päivältä parempaa työkalua käyttäjille. Kiitos oikein paljon panelisteille ja jatkamme tästä uusin kujein. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja loppukesää, voiko näin sanoa. Nauttikaa kesän viimeisistä helteistä.